Niin jos ajatellaan sinua enemmän kirjoittajana kuin kirjailijana, sähän olet tehnyt monessa eri genressä kirjoittajan hommia. Se pitää paikkansa. Se pitää paikkansa, että siitäkin huolimatta, että mä oon aina niin kuin pitänyt itseäni kirjailijana, niin mä oon elättänyt itteni kirjoittajana. Eli mä oon ollut copywriterina, mä oon tehnyt jonkun verran toimittajan töitä, mä oon kirjoittanut artikkeleita ja tehnyt vähän käsikirjoittamiseen liittyviä hommia ja tämmöisiä. Ja kaikki nämä eri kirjoittamisen lajit on siinä mielessä hyviä, että ne vie tätä itse kirjoitustaitoa eteenpäin. Niin kuin saamalla tietoa siitä, että miten joissain muissa muodoissa tehdään työtä ja miten se tarina kerrotaan. Mun mielestä kehittää myös sitä niin kuin ihan, mitä sitten niin kuin kirjan kirjoittamisessa tarvitaan. Niin sanoit, että sä oot jo 17-18-vuotiaana pitänyt itseäsi kirjailijana, niin, tai halunnut siis pyrkiä siihen. Kyllä, näin. Joo. Se vaatii kuitenkin itse tuntua, joka on kohdillaan ja luottamusta itseensä. Onko se semmoinen, mitä kirjailijalta tai kirjoittajalta vaaditaan? No tämähän ei ole varmaan semmoista yksilitteistä vastausta, mutta jonkin verran tarvitaan semmoista itsepäisyyttä. No se on itse asiassa parempi. Ja uskoa siihen, että tästä jonain päivänä tulee jotain.